Nordic Bambusta Kalliomorjesta. No niin, nyt on suomalaisille tuttu asu. Ja 5 saunaa 6 putkaa, tänään ei mennä putkaa, no niin, kevyttä huumoria. Elikkä meiltä on kysytty liukuesten luokasta, että mikä on R10, koska se ei ole monelle kertonut juuri mitään, jos et ole ammattilainen. Okei, näytetään nyt ihan näin ja leikitään, että nyt tullaan saunasta ja on märät jalat ja katsotaan miten käy tässä. Eli tällä hetkellä kuivat jalat, eikä tässä käynyt paljon liusu. Ja katsotaan nyt kun mä laitan tonne ämpäriin, ei ämpäri vaan kiuluun. Ja nää on muuten bambua. Noin. Aivan märät jalat. Ja katsotaan. Noin. Se stoppas siihen. Että on tässä hyvä pito. Ei voi muuta sanoa. Että ei heti lennä perseelle. Jees. Tämmönen on meidän liukuesten luokka, eli R10. Ja nyt vaan tilausta sisään.